Robia. Mä näytän teille miten Nils on aloittelijoille voi tehdä näin. Jos teillä ei ole nyt tulla nettiytettä, tässä nyt painettua sontin sitten tähän, niin sitten jos on läpässyt, jos aloittelijat, niin sitten läpäsytte nähdä tästä, niin mä näytän vaan kuin pitkällä mä oon päässyt, eli mä oon läpässyt nää, eli mä oon läpässyt, tai en oo vielä läpässyt tätä, tää vielä tästä, niin mä näytän teille sitten. Moi, eli mä teen tällainen. Ensin vaikka tähän tasolle, niin mä näytän nyt teille millä aloittelijat olisi tehdä tämän. Tietysti mä näytän tälle mitä mä oon alkuvideoilla näyttänyt. Eli yksi video, toinen video, mä oon vähän mennyt tiedän. Ja voidaan ottaa vaikka tämä. Eli sitten tämä olisi tällainen, että eli mä vähän pistin näitä toi hiljemmalle, että kuulette mun äänen. Eli nyt se lähtee, eli mä näytän nyt, että autot on kyllä tällaisia, että tää on vähän parempi, mutta sit kun te ostatte niitä posliinijuttuja niihin autoihin, niitä varausia, niin kyllä niistä sit hyviä tulee. Eli katsokaa nyt mallia, millä nää tasot sit tehdään. Teillä ei ole tällaisia autoja, mitä mä nyt törmäsin, mutta teillä on tollasia, mitä tuo alussa teidän pitää ostaa vähän autoja. Tollasia teillä on tollasia valkoisia Jupitereitä. Eli siinä on, no voi vitsi nyt se. No niin mä vähän näytän, eli kannattaa käyttää turboa useissa törmäyksissä. Eli toi Johan Holsen, ketä nyt onkaan, niin se on aika paha, että kannattaa sit eli sä saat tällaisia pisteitä törmäyksistä ja niitä toi silleen, että jos sä törmät, niin sä saat siitä pisteitä. Siinä on pisteet esimerkiksi. Jos sua törmätään, niin sä saat siitäkin joskus pisteet, mutta tosi harvoin. Mä sain yhden kerran silleen, että toi pisteitä, kun mua törmättiin. Eli